Myös turkulainen Anne Pönni sai tuntea pahan kosketuksen. Mulla tuli semmoinen mieletön viha, joka ei lähtenyt musta itsestä. Se sai mut niinku sellaisen transsitilaa se viha välillä, niinku, että mä en ymmärtänyt itsekään mitä mä touhuin. Että mä en pystynyt yhtään hallitsemaan mua itteeni. Ja sit mä rupesin myöhemmin kuuntelemaan sitä black metallia mun kavereitten kautta sillä, että se musiikki sai mut vaan niinku enemmän niinku kietoutumaan siihen pimeyden ympärille. Niinku, että se veti mut mukaansa. Se oli kuin magneetti se musiikki. Et mä piirsin mun huoneen täyteen kaikki niinku pentagrammeja ja ristejä ja väärinpäin. Ja mä aloin pitää mustia vaatteita ja meikkaamaan mustilla meikeillä. Ja pidin sellaista paitaa, missä oli risti alaspäin. Ja nainen naulittu perilleen siihen ristiin. Se oli ihan niinku veressä se nainen. Ja takana mun luki Desire me like Satan. Ja mulla oli mustat lateksihousut. Ja mä olin niinku tosi syvällä siinä. Niinku, että mun mieli meni ihan siihen mukaan sillä, että mä en enää niinku ymmärtänyt sitä, mitä mun ympärillä tapahtuu. Et mä niinku elin sellaisessa omassa pimeässä maailmassa ja se vaan veti mua enemmän mukaansa. Pakko saada tätä lisää, niinku, että ei tästä ole mitään tietä ulos. Niinku, että mä rupesin vaan enemmän ja enemmän vetämään se pelko ja se kauhu. Ja mitä enemmän mä katsoisin niitä kauhuleffoja ja luin niitä kaikkia tällaisia tosi mysteerisiä kirjoja, Stephen Kingin kirjoja ja näitä kaikkia mahdollisia juttuja, niin mä rupesin niinku kiinnostaa sen. Mulla tuli tosi niinku, se saastutti mun mieleen, mun ajatukset ja kaikki. Mä lähdin Musta Raamattua ja näitä kaikki makiakirjoja hommaamaan, kun mä kuulin, että Naantalissa Pekka Siiton myy niitä. Se uusi natsijohtaja, kaikki varmaan tietäisi. Niin mä lähdin sinne Naantaliin sitten käymään mun yhden kaverin kanssa. Ja mä muistan, kun mä astuin sinne ovelle, se oli tosi kylmä se, niinku, se ilmapiiri. Mä tunsin, niinku, että tässä on oikeasti niinku, pimeyden voimat mukana. Niinku, mä menin sinne sisälle. Mä muistan vielä, kun mä selitin, mä pelkäsin ja mä tärisin oikein, että joo, mä haluan Mustan Raamatun. Mä haluan musta makia, että mä oon kiinnostunut saatanan palvonnasta. Ja silloin se rupesi selittämään mulle kaikki, että hänellä on niinku, että jos se vihkisi mut sellaisen porukkaan, että jos mut vihitään sellaisen porukkaan, niin että mut tapetaan kuin sika, jos mä lähden siitä pois. Sitten mä niinku rupesin vasta niinku tajuamaan, että mitä mä oon tekemässä. Et sen jälkeen niinku mä poltin ne kirjat ja repisin ne paidat ja hävitin kaikki pentagrammit ja noin muut. Jumala antoi mun sen voima. Jumala avasi mun silmät, se käänsi mun ajatusmaailma ihan nuri. Pääsin irti kaikesta niinku okkultismista, kaikista huumeista, viinasta ja seksistä ja sellaisesta irtoseksistä. Niinku Jumala vapautti mut ihan täysin. Ja mä niinku vein seurakuntaan CD, kaikki niinku ne saatanan palvojan bändipaidat, kaikki Cradle of Filthin paidat, kaikki semmoinen niinku musiikki ja kaikki, mikä liittyisi mun entiseen elämään sillä, niin mä vein seurakuntaan ja me lyötiin kirveelkaan poikki niitä. Niin että Jeesuksen nimessä mä sanoin itteni irti tästä, että mä en enää ota tätä mun elämää. Ihan niin kuin, että siinä on oikeasti voima, niin kuin, ihan pirun voima. Että ei se ole sitä, niin kuin, että se on jotain psyykkaamista, että ihmiset menee sen musiikin mukana, vaan se on voima, musiikki niin kuin, kautta toimii se voima.